On hyvä tehdä. Ja veitsissä ihan, että vettä kiveen ja katsotaan teräkulma ja ihan hinkataan. Jos on tylsempi veitsi, niin ihan reilusti. Se muuten kuulee hyvin tuon kiven hioma äänen. Eli tää ottaa kiinni, mutta tää ei ole semmonen repivä, raapiva ääni. Tää ei ole kuitenkaan mikään kiillotuskivi, eli toi karkeus on siellä 600 ja tonnin välimaastossa. Sitä on vaikea eksaks arvioida, koska luonnonkivessä on aina pieniä eroja. Mutta aika hyvin mä oon sen saanut, löytänyt sen oikeanlaatuisen kiven. Ihan tällä tavalla näin. Ja sitten kun se on kerran terävä, niin se riittää, että silloin tällöin pyyhkäiset, että ei torota sitä, että se tylsyy taas uudestaan. Katsotaan, tuossa on joku lasku. Nämä on aika hyvää tehdä. Tämmöstä, eli Kävästikiven kotisivut ja nettikauppa www.vastikivi.fi ja W. Ei muuta kuin terottamisiin.